Vika keikka tänä vuonna. Tässä on ollut aikaa funtsia tätä keikkavuotta aika lailla, kun on ajellut tuolla pimeydessä. On ollut kyllä aika moista. Tehtiin ensin se 22 konserttia ja sitten painettiin kesä 30 keikkaa ja nyt tää syksy. Laskin tossa, että bändikeikkoja on tullut 75. Tänään on 75 ja sitten on vielä kaiken maailman pikkujuttuja, yksäreitä ja muita. Silloin kun rupesi tekemään musaa joskus, niin sitä miettii, että... Tai sitä mitään miettinyt, kun sitä halusi tehdä, kun oli niin isoja tunteita sisällä, joita ei osannut pukea sanoiksi. Ja sitten niille piti löytää joku purkautumisväylä ja sitten se väylä oli noin laulut. Ja sitä samaa kokee edelleenkin. Toisinaan tuossa lavalla on semmoinen fiilis vieläkin, että edes se, että huutaa ne laulut täysillä tai hyppii hiessä lavalla, niin sekään ei riitä purkamaan sitä tunnetta. Ja joskus ne laulut on ilonpurkauksia ja joskus ne on vähän niin kuin eilen. Vähän niin kuin tuskan huutoja. Mitä nyt milloinkin? Ja sit sitä aina välillä ajattelee, kun tuolla ajelee yksin vähän unettomina öinä, että onko tässä mitään merkitystä. Se merkitys tulee sitten siitä, että kun näkee ihmisiä ja näkee teitä, näkee suita, jotka laulaa mukana ja sitä, että niillä laululla on, niillä on joku tarkoitus. Ne löytää jonkun paikan jonkun sydämestä. Se, että te oot, mulle sanotaan monesti, että sä et tiedä kuinka iso merkitys sun lauluilla on, niin ette tekään aina tiedä, kuinka iso merkitys sillä on, että te tuutte paikalle. Se on semmoinen yhteys, mikä tulee, niin se on korvaamatonta ja se on hienoa. Voi että kun tässä säilyisi merkitys. Voi että kun se olisi yhteinen merkitys. Osaa oikein sanoa tätä tämän kummemmin. Muuta kuin, että sisällä kuplii ja on vielä paljon lauluja, joiden pitää pyrkiä ulos. Paljon sanoja, joiden pitää tulla sanotuksi. Mut kiitos tästä ja hyvää joulua ja toivottavasti jatketaan ensi vuonna.